Bonnie. Jos tän voittais ja sit menis. Menis ilta hommiin. Thanks for joining us here on ABS, bringing you the best Rumble coverage in all the universe! Oh! Lähtikö siellä? Ei sentään. Jos sä muuten teet yhden lyönnin ja sit painat heittoa, niin se tekee toisen saksipotkun. Ja ketsy, jos haluu wallspättää nopeasti. Noniin, mutari. Noni. Helppo voitto siis. Paitsi Venä, koko motari on peitos. Hitto vie. No ei sit oo. Ei joku sitten. Joo, mä vähän luin tota väärin. No päästään motari häntää. Häntä päätyy. Go, go, go! Olipas huono tää. Tää on kuulon gangbangi sit tuolla. Käy vähän pidemmän hakee, jos mä saisin jonkun isku eka meneen. Vittu, ei löydy mitään. Käy vipille. Täällä olisi ainakin vihreät. Chokeslammi. Kaksi pelaajaa mulla on. Joo, mä tuun ihan yksin. Ei vittu isku, mene nyt. Mitä sä oot? Kusas. Ui vitsit. Ei mä löin ohi. Minne nää meni? Yksi kiva saa näkyy ylös. No oli se joku isku, niin mä voisin miettiä. Tää meni vissi ei perään. Joo, no on täällä ihan katolla. Oh fuck, täällä on ihan vitusti porukka täällä oli. Kirja mä haluaisin nopea ylös. Rocket Champion tarvi. Sori. Ei mitään. Täällä on superi täällä ylös. Au. On 4 HP. Olis voinut olla pahempikin. Things are heating up and the ring is on the move. Sin men. Kova. 90 HP vielä. Ai kato sulla. Tarviiks se kanaa? Tarvi. Ota äkkiä täs. Mitä vittu? Mul tuli just 400 lämä elbow drop. Mitä toho enää sanois?
superi. Vittu mä kusi, se oli saanut se superi, mut... Mä oon kyllä aika low, eikä mielellään vetäytyisi. Joo, mennä vaan. Mulla ei mitään hiiliä. Mua haetaan... Ui. Oi vittu! Anteeksi. Pääseekö sä irti? Joo, missä sä meet? Onhan sun yllä. Rautatiellä. Joo. Otan irti koko ajan. Lähetään sinne ainakin, että mä menen alueella. Joo. Ei tää ollu alueen näköjään. Mä pelaan reunapeli. Joo. Mä katsottiin jotain reunalaatikkoa, että sais vähän... Mulla on nimittäin vihreä kousotti ja se on ainoa, mitä mulla tällä hetkellä. Täällä on purppura, Jari Litmanen. No siitä on hyvä lähteä. Mun kohdalla. Vai roketti sitä. Oi. Mäs tässä? Omega Cyclone. Kultainen. Super Soul Clami. En ota. Tarvitsä powderia? Häh? Powderia tarvitsetko? Elamateria enemmän. Löysin yhden. Kipeätä talo katolle, joka ei katso, olisiko siellä päällä vielä jotain. Tuossa on itseasiassa HP, että saa alhaalla vielä lisää. Täällä on näköjään jätetty HP, että muuta kantoa. Okei, aletaan palautua pikkuhiljaa. Joo. Mä sain vihdoin kyllä tämän isku, ei ole huono iske ilman mitään. Tää katolla on joku. Mä oon tässä sun vieressä. Täällä on arkku idea. Vähänkö hyvä? Varakana. Täällä on kolme kuulta. Kultasi arkku. No joo. Ei! No se lensi alas. Mikä siinä sulla? Dolphin dive. Vittun power priority. There's something so encouraging about the promise of fresh loot, hey folks? Sain. Telas. Tässä vielä. Mä vahdin tätä. Se ei tuu ehtii ressaa. Vittu, meinasin lentää itekin saatana ulos mapilta. Jekku, jekku. Hei! Paskapää potki mut vetee! Oikeesti? Joo. Vittu. Feels bad. Kato. Katon. Kome. No pääasiat sä kostat. Tää on muuten aika ilkeä finaalispotti. Oh, päät lentää porukkaa muuten veteen. No niin, saat vähän superii. Tarvitsis yhden vihreän siitä. Nyt mulla on stamina täysin ja... vihreä täysin. Joo, kato, sulla on niinku 5 ja 5. Toi, sä oot muuten veden vieressä. Hmm. Tiedän. Flash. Stamina break. Ja ei, väärä suunta. Oh fuck. Tullu bensa loppu, varo. Ei. Ei.
Supera. En vielä. Okei. Fuck. Ui. Kome. Ja sikana kanaa. Muistatta kanat. Mulla on jo inventori tämän kannan. Joo joo joo. Kato, siellä oli kaksi isoa kanaa siellä. Itäsiivissä. Tää on muuten vika tiimi sit. Oi vittu, se veti kompotti. Uff. Mitä? Se veti Switch in Music. Winded? Ei oo tarpeeksi. Superi! Oh, good! Ite vaan kunnes superi loppuu. Super loppu. Nätti. Mut stamina! No stamina täynnä. Nätti. Nätti. Ups. Ei oo todellista. Sulla on superi. Jei! Yes! Auto kattoo! Vielä kerran. Ja sit maaha. Ja elää vielä. Ei eläkkää. Ei ku hetkinen. Ei voi olla paljon. Maan! Hei, selä, selä! Mitä? Äkkiä rinki, äkkiä rinki! Sille ei voi olla paljon, joku 400. Yes! Yes. Oi vitsi, hyvin pelattu. Voi vittu, voi sanoa sykkeä joku vittu sata. Äijä soolos. Huhhuh, et sä ois tarvinnut mua. Vittu mitä juketus saata. Toi oli kyllä tommonen niinku mielten kohtaaminen toi skaba. Oo, oh. Siis oikeesti vähän miettii saatana, että pystyy dotkettaa ja... Siin tuli kovaa kivisaksipaperia harrastettua. Ehkä tohon on hyvä päättää.